ulkona on vielä tähän aikaan vuodesta melko ankea harmaata, mutta oikeastihan elämä on täynnä paljon erilaisia värejä. Erilaisia värejä me nähdään myöskin kirkkovuoden aikana täällä eri kirkoissa. Ja niistä vihreä on semmoinen kirkon arkinen väri, joka kuvastaa luomakuntaa, elämää ja kasvua. Kaunis ja syvä violetti väri kuvastaa hiljentymistä ja katumusta ja valmistautumista. Sitä käytetään kirkossa aina paaston aikana, ennen joulua ja ennen pääsiäistä. Sitten on musta väri, meidän monen suomalaisen arkiväri, mutta kirkossa sitä käytetään aika harvoin. Sitä käytetään vain pitkänä perjantaina ja siinä aikana, kun Jeesus oli haudassaan. Sen jälkeen koittaa kuitenkin aina suuri ilo ja juhla. Valkoista väriä käytetään pääsiäisenä ja jouluna, ja se on myöskin kasteen väri. Se kuvastaa iloa, valoa ja puhtautta. Voimakkaan punainen väri tuo mieleen veren, tulen ja rakkauden. Punainen väri onkin käytössä marttyyrien juhlapäivinä ja pyhän hengen päivinä, kuten helluntaina. Ja liekki onkin yksi pyhän hengen vertauskuvista. Itse tykkään käyttää kirkollisissa toimituksissa tämmöistä moniväristä stoolaa. Niinhän se on myöskin meidän elämässä, että se ei ole koskaan mustavalkoista tai yksiväristä, vaan kaikki ne elämän värit sekoittuvat toisiinsa.